No morjesta, sehän on suurlevan tumppi pitkästä aikaa. Ja tämän videon aiheena nyt ei ole taaskaan mitään järkevää, mutta sanotaan näin, että reilu 1500 tilaajaa. Ja lisäksi kerron muutamia sikarinpolton etuja vaikka nyt tässä vaiheessa. Ja mennään nyt suoraan tähän tilaaja-asiaan, mutta sitä ennen tosin täällä on lonkero nyt työn alla. Kiitos vapaapäivän. Otetaan kuitenkin tämmönen tyhjä lasi. Nythän useimmat saattaa jo heti arvata, että jaha, Jack Daniels, kolaa se siellä, mutta ei. Tällä kertaa juomana on Pepsi, no kolaahan se on sekin, mutta jimppa. Ja se on, syy on ihan tuo Jack Danielsin loppuminen. Sitä on vielä ehkä tilkka jäljellä, mutta kulutetaan tätä nyt pois. Tähän on tämmönen miadohko ja hieman Pepsiä, koska nyt jos mun täytyy alkaa kertomaan joitain asioita tässä videolla, niin ei se oikein mennä juttu luistaa, kun on talvi ja kova jano ja tarviihan se sitten vähän voidella tuota suuta. No niin, se on siinä ja ei muuta kuin itse asiaan, eli siirrytään vaikkapa kohta tuota... Onpas hyvää. Kyllä tosta viimpaistakin saa ihan maukkaan juomaan. Mutta nyt siirrytään tietokoneen äärelle ja katsotaan sieltä eräitä asioita. Nimittäin nyt on tuon verran tilaajia, 1506 tällä hetkellä. Ja jos katsotaan mikä tilanne oli, nyt on siis tammikuun noin puolivälissä vuonna 2016. Ja viime vuoden marraskuussa oli 1000 kappaletta tilaajia tasan. Mä en muista tarkkaa päivämäärää, olisiko tää ollut joskus 20. päivä tai sen tienoilla. Mutta että huikeasti on tullut lisää. Tämähän on ihan älytöntä tämä suosio melkeinpä, ainakin kun ajattelee, että kuinka vähänlaisesti on. Ja täällä siinä on muutamia viimeisimpiä tilaajia. Kiitos teille ja kiitos myös näille kaikille, jotka tässä listassa ovat. On hieno meininki. Näitä on jonkin verran. En olisi ajatellutkaan silloin aikana, että tämmöinen suosio tulee tästä hommasta. Tämä ei ole paljoa kyllä sellaisille, jotka oikein reippaalaisesti tekevät videoita, mutta meikäläisen tämä suosio on täysin yllättänyt, koska tämähän lähti aivan vitsistä silloin joskus 2012 elokuussa, koska minä sen ensimmäisen videon latasin ja tiesin kyllä, että minkään näköistä niin sanottua suosiota se ei tule saavuttamaan. Mutta eihän se mitään haittaa. Mutta kas vain, itse asiassa toi on sillä aika jännä homma, että 2007 meidän rekisteröidyin tupeen ja no oikeastaan silloin elokuussa 2012 enemmänkin alkoi tapahtua jotain lähinnä näitä sikarivideot sun muuta ja 2013 se vasta kiihtyi, niin sanotaan nyt vaikka, että elokuusta 2012 marraskuuhun 2015 kesti saada 1000 tilaajaa ja se on mun mielestä paljon nopeammin ja paljon enemmän kuin mies osasin arvata. Siitäkin huolimatta marraskuusta 2015 tammikuun puoliväli 2016 on jo tullut puolet siitä lisää, eli 500 ja vielä 6 päälle tänä päivänä. Määrä kuitenkin elää niin kuin edelleen ja aikaisemminkin ja se laskee ja nousee. Mutta nähtävästi noususuuntainen se on kuitenkin pääasiassa. Ehkä huomasitkin, että poltan tässä sikaria, niin voisin sanoa pari sanaa sikarin polttamisesta. Sikarihan on siinä mielessä hieno keksintö. Ja kuten on joskus maininnut, ainakin alkoholin juomisesta pätee myös sikareihin. Sikarin polttaminenhan ei toisinaan katso aikaa eikä paikkaa, ei säätä eikä edes keliä, saati lämpötilaa. Tässä on nyt muutama esimerkki, missä sikaria voi poltella muun muassa. Vaikkapa ruokaa valmistaessa. Kyllä maistuu hyvältä. Ja toinen asia, missä tätä voi harrastaa, on vaikkapa vessassa istuskellessa. Tai esimerkiksi lonkerovarastosta lonkeroa hakiessa. Vaikkapa kesällä pihamaalla tai ulkona pakkaisessa. Sekä myöskin näin sisätiloissa, vaikkapa sikarikaapin vieressä.
Eipä tällä videolla sen kummempaa, tää oli nyt tämmönen tumppi. Ei ota taaskaan kerran kuin sanoa suuret kiitokset kaikille tilaajille ja katselijoille. Ilman teitä ei tätä hommaa olisi ja ihmettelen silti miksi on, koska suurin osa näistä videoista on skeidaa ja loput on vähän mitä sattuu, mutta kiitos kuitenkin, että homma kiinnostaa. Onpa muuten tuota pirun maukasta pölliä. No, sanotaan nyt vielä pari sanaa sikarin terveysvaikutuksista. Se on tupakkatuote, siinä on nikotiineja ja muita myrkkyjä. Nyt jos verrataan sikaria tavalliseen savukkeeseen. Savukehan ei vaadi tietysti mitään humidori-käsittelyä tai säilytystä. Siis se ei ole luonnontuote. Ehkä se tupakka on jotain virginialaista ja kasvanut. Mutta sitähän on sitten lisää käsitelty kaikenlaisilla kemikaaleilla sun muuta. Sikari on yleensä ainakin siis hyvä sikari. En tarkoita kuivasikareita ja pikkusikareita, on luonnontuote. Siihen ei ole lisätty mitään. Kaikki on aivan luonnon muovaamaa ja lisäksi ne on tietenkin kuubalaiset varsinkin kääritty sitä kuubalaisen neitokaisen sisäreittä vasten. Ainakin näin uskotellaan. Niin tuota... No, näin se ei ole mitään lisättyä myrkkyä. Tietenkään se ei ole ehkä ihan terveellisin mallin asia. Mutta kohtuus kaikessa. Kyllä me tiedämme tupakan polttajikin, jotka on elänyt hyvin pitkäksi. Pitkään siis, mutta... Lähtökohtaisesta ajatusmaailmalla on ylipäätään se, että sikaripolttajat elää pidemmän elämän kuin täysin tupakoimattomat. Ja syy siihen on varsin yksinkertainen. Ihminen, joka vetää röökiä, tekee sitä usein myös siksi, että sitä ahdistaa, hermostuttaa, tuttaa ja muuta tällaista. Kisko askin pari päivässä norttia tai vastaavaa, niin kyllähän se nyt ymmärretään, mitä siitä tapahtuu. Täysin tupakoimaton ei polttele mitään, mutta häntäkin varmaan asiat ahdistavat ja toisinaan ainakin. Ja niin päin. Se on tavallista ressaavaa elämää. Välillä on hauskaa, välillä on vähemmän hauskaa. Sen sijaan sikarin polttajilla on myös hyvin tavallinen elämä usein, mutta joskus harvoin tai jopa joskus useinkin, kun istuudumme hyvän sikarin äärelle, kuten esimerkiksi minä nyt polttelen, sitä kaiken rauhassa maailman murheet unohtuvat ja näin ollen elämänlaatu paranee ja on paljon mukavempaa ja kivempaa. Ei se tarkoita sitä, että sitä pölliä pitäisi imeä joka päivä ja monta kappaletta. Se on asia erikseen, mutta tämmöinen niin sanottu normaali harrastelija, ei suurkuluttaja. Ei mulla sen kummempaa. Katsellaan taas ensi videolla. Jos tulee jotain kysymyksiä tai muuta kommentoitavaa, niin antaa palaa ja sitä on kiitettävän paljon tullutkin. Kiitos myös siitä. Hei!